Jos on idea ja haluaa lähteä sitä sitten viemään eteenpäin, niin on tärkeää tehdä realistiset suunnitelmat. Miettii, että minkälaisella tiimillä sitä tehdään, miten rahoitetaan ja, ja sitten jos otetaan siihen sijoittajia mukaan, niin siinä korostuu se, että ne suunnitelmat täytyy olla realistisia. Ja, ja tota, miettii myös sit sitä niin kuin yrityksen valuaatiota, Et monet... Yritykset kompastuu siihen, että ne ei pääse siitä ideavaiheesta välttämättä edes eteenpäin, että se yrityksen valuaatio on liian korkea ja sijoittajia ei löydy. Niin se, että pyytää mieluummin siihen niin kuin ihan ammattilaisen apua. No sitten se, että, että kun haluaa oikeasti kasvaa, kun halutaan lähteä skaalautumaan, niin on tosi tärkeää miettiä, että millaisella tiimillä sen pystyy tekemään. Et sillä on ihan valtava merkitys. Miettii, että onko se tämä tiimi, millä nyt tehdään, tarvitaanko lisää osaamista, millaista osaamista. Ja, ja sitten ehkä ennen kaikkea niin kuin hallituksen rooli korostuu merkittävästi tässä vaiheessa. Et, et siellä on niin kuin sellaisia hallituksen jäseniä, jotka ajattelee samalla tavalla sitä, halutaan lähteä kasvattaa sitä bisnestä ja ennen kaikkea se, että ymmärtää sen bisneksen. Monet startupithan perustetaan sillä ajatuksella, että jonain päivänä siitä tehdään exit. Toisaalta ymmärrän sen ihan, ihan hyvin, että näin ajatellaan, mutta koskaan se ei saisi olla se tavoite siinä. Sä et tiedä, mitä siinä tulee ja, ja tavallaan Se, se ei niin kuin saisi olla se päämäärä, että kyllä sitä pitää tehdä rakkaudesta lajiin ja pitää olla oikeasti intohimoa. Mutta, mutta sitten se, että jos oikeasti niin lähdetään tavoittelee sitä exittiä, ja, ja tota, niin mietitään, että miten laitetaan yritystä niin sanotusti myyntikuntoon, niin siellä pitää käydä kaikki kulut läpi. Siellä pitää katsoa, että onko, onko mahdollisesti vuosien varrella kertynyt jotain turhia kuluja niin sanotusti, aika monella yrityksellä meinaan on, niin käy, käy sen läpi ja, ja sitten se, että oikeasti yrittää saada tehtyä mahdollisimman paljon käyttökata. Aika monet yritykset valuoidaan sen käyttökatteen perusteella, niin, niin täytyy oikeasti katsoa, että sinne viivan alle jää jotain. Että monet yrittäjät, ketkä ää, on perustaneet yrityksiä eikä välttämättä ole ollut se eksit mielessä, niin ovat saattaneet tehdä jopa nolla tulosta, ettei tarvitse maksaa turhaa veroja. Tiedän myös tällaisia, että kikkaillaan, niin se, että oikeasti miettii, että, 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 että niinku se, se vaikuttaa se yrityksen valuaatioon. Yrittää saada sitä käyttökatetta paremmaksi. Ja totta kai sitten se, että miettii, että mikä se erottava tekijä on ja, ja miten sitä pystyisi mahdollisesti vahvistamaan. Niin tota, niin näillä, näillä ajatuksilla ja myöskin tää, tässä vaiheessa niin korostuu se tiimi tosi paljon, että minkälaisella tiimillä ää, mahdollisesti sitten voisi sen Exitin yli jatkaa.